On Paula Lehmä cool, se voittaa kaikki muut. Saa vanukkaasta täplikkään ja se vie kielen mennessään. Vanilja suklaa, suklaa. Olen omena, olen omena, olen pyöreä omena. Grilla maisi. Paketit auki, nakis mä nautin, breikataan, aisi. Pirisevä. Hyvät tyypit mahtuu mukaan, vaikki olis kutsuttukaan. Hyvät tyypit mahtuu mukaan. Pittupölliäinen lenti lapten pelteete, juttutinne jompaan kumpaan ulteete. I have a pen, I have an apple. Apple pen. Kyllä nyt vielä pelata pitää, kello on 3, eli ei mitään. Kyllä nyt vielä pelata pitää, kello on 3, eli ei mitään. On 4-vuotias oppimaan innokas, sai nimen hauskin Maailma muuttuu, niin sinäkin. Silti muistan aina, kuinka kanssa saarnasin. Grandiosa massiivi! Kai sä tiedät, että se vie sulta mielen ja kielen. Pizza perjantai. Silloin Grandiosa. Faija, anna mun näin. Sillä ei myötä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme lähiötä laitaa. Sankeli, Kuvaa Snapchattiin. Kesän lapsi mä oon. Poissa huoleni on. Timppa saunoo, naamasta väri vaihtuu ja varmasti laihtuu. Ja venäläinen on kuollut löylyyn, mutta Timppa saunoo, 110 mittari näyttää, särkylääkkeitä käyttää. Venäläinen, joka kuoli löylyyn. Mulla on 2 isää, Heikki Hela ja Elastinen. Ne antoi mulle nimen Heikki Helastinen. Vuosi taukoa, mut en oo mikään entinen. Nyt teen comebackin niinku Tomi Läntinen. Kukaan oppi